Morjesta ja tervetuloa tämän oppaan pariin. Koska olet klikannut tämän videon auki, niin todennäköisesti sinua kiinnostaa kalastusvaeltaminen ja kalastus Lapissa ylipäänsä. Tätä opasta, niin tätä videopuolen opasta, että sitä netistä löytyvää Vapaa-alalla sivuilta löytyvää nettiopasta on värkätty ja viimeistelty huolella ja pitkään, joten toivon mukaan tästä saa paljon vinkkejä, ehkä sen ensimmäisenkin kalastusvaelluksen suunnittelemiseen. Mutta oppaassa on varmasti paljon asiaa myös sellaiselle, joka on ehtinyt Lapin vesiä jo vähän enemmän kolutakin. Ideana ei ole siis tarjota täsmällisiä kohdevinkkejä tai valmista mallia, vaan antaa suuntaviivoja ja eväitä siihen, miten voit suunnitella vaelluksen erämaisille vesille ja parhaimmassa tapauksessa löytää sen niin sanotun oman kalapaikan. Ylipäänsäkin vaelluskalastajan kannattaa varustautua sopivalla määrällä tutkimusretkihenkisyyttä ja lähteä sinne erämaahan mieluummin ilman suuria saalistavoitteita ja yllättyä positiivisesti kuin toisinpäin. Tämä videoopas julkaistaan siis kolmiosasena ja ideana tässä on vähän se, että edetään tässä vaelluksen suunnittelussa ja toteutuksessa vähän niin kuin kronologisesti. Siinä mielessä, että tässä ensimmäisessä jaksossa otetaan haltuun tämmöinen laajempi infopläjäys, mitä liittyy kalastukseen Lapissa ja kalastusvaellukseen. Kakkososassa sitten siirrytään miettimään kohdevaihtoehtoja, eli millaisia erämaaseutuja Lapista löytyy kalastajalle ja mikä voisi olla hyvä kohde sun reissulle. Ja kakkososassa käydään myös ihan konkreettisen esimerkin kautta läpi kohde- ja reittisuunnitelman tekemistä kartan ja ilmakuvien avulla. Me nimittäin toteutettiin tämän oppaan puitteissa vaellus, jota käytetään tässä esimerkkinä. Ja kolmannessa osassa se tehty kohde- ja reittisuunnitelma laitetaan sitten käytäntöön, eli toteutetaan se suunniteltu kalastusvaellus. Kalastuksen ja vaeltamisen lisäksi siinä jaksossa jaetaan paljon vinkkejä muuhunkin erämaa-elämään liittyen, aina joen ylittämisestä sopivan telttapaikan valitsemiseen. Tämän videooppaan rinnalle ollaan kirjoitettu tosi kattava nettiopas näistä samoista teemoista, ja se löytyy tuolta sivulta vapaalailalla.fi, mutta helpoten sinne pääsee pikalinkillä kalastusvaellus.fi. Siinä missä tässä videooppaassa monia asioita on täytynyt tiivistää, että näiden videoiden mitat pysyy maltillisina, niin siellä nettioppaan puolella moniin aiheisiin on pureuduttu paljon syvemmälle. Ja se nettiopas on myös sellainen, jota on tarkoitus kehittää ja laajentaa tulevaisuudessa, eli niitä artikkeleita täydennetään ja parannellaan ja kirjoitetaan myös täysin uusia tekstejä olennaisista teemoista. Pari sanaa vielä tämän oppaan tekijöistä ennen kuin päästään käsiksi ensimmäiseen aiheeseen. Tämän oppaan laatijana on toiminut itseni lisäksi meidän Fisketour-vaellusporukasta ja kesäloma Kairassa-reissuilta tuttu Juho, jolla on laaja kokemus ja osaaminen erämaisilta vaelluksilta ympäri Pohjoiskalottia ja alan koulutuskin löytyy. Eli vaikka mä toiminkin tässä oppaassa niin sanotusti äänitorvena, niin omasta vaelluskokemuksesta on paljon kiittäminen meidän vaellusporukan muita itseäni huomattavasti osaavampia ja kokeneempia eränkävijöitä. Mutta nyt sitten vihdoin päästään siirtymään varsinaiseen asiaan. Vaikka kalastusvaellus on paljon muutakin kuin se saalis, niin eihän sitä vapojen kanssa matkaan lähtisi, jos ei mielessä siintäisi, että sieltä voi jotain kalaakin saada. Eli otetaan tässä heti alkuun käsittelyyn semmoinen yksi olennaisimmista aiheista, eli mitä kaloja sinne Lapin erämaahan voi lähteä tavoittelemaan. Vaelluskalastajan tyypillisiä saaliskaloja on harjus, rautu, taimen, siika, ahven, hauki ja lohi. Painottuen useimmilla vaeltajilla kolmeen ensiksi mainittuun eli harriin, rautuun ja taimeneen. Yleisesti ottaen mitä korkeammalle tunturiin noustaan, niin sitä yksipuolisemmaksi kalalajisto muuttuu. Harjus viihtyy näistä kolmesta suosituimmasta kaikkein alavimmilla alueilla. Taimenta taas saa tosi monesta korkeudesta, mutta ihan niillä karuimmilla ylänkevesillä selviää enää rautu. Meidän Fisketour-porukan parin vuoden takainen kanoottivaellus oli hyvä esimerkki siitä, miten kalasto ja maisema muuttui alaspäin laskeuduttaessa. Kavuttiin siis aluksi kanoottien kanssa tunturiin, missä kalastettiin karulla Tunturijärvellä rautua ja taimenta. Siitä jatkettiin jokea pitkin pudotellen alaspäin ja rautu katosi ensimmäisenä kalastosta. Samalla kun rantoihin alkoi ilmestyä jotain puun tapaista tai vähintään jotain pusikkoa, niin taimenteen sekaan alkoi ilmestyä harjuksia. Ja harrista tuli alaspäin edetessä aika nopeasti valtakala ja harjuksen rinnalla alkoi myös haukitärpit. Ahventa me ei tuolta vesistöltä saatu, eikä siikaa, mutta periaatteessa niitä olisi voinut myös esiintyä näillä alemmilla seuduilla.
Mutta tosiaan korkeus on vain yksi kalastoon vaikuttava tekijä ja sekin vaihtelee isosti alueittain. Esimerkiksi Vätsärissä me ollaan koettu sellainen tilanne, jossa käytännössä samoilta jalansijoilta saatiin peräkkäisinä päivinä ensin hauki ja sitten rautu. Ja oltiin tosiaan vain sen reilu 100 metriä merenpinnan yläpuolella. Kuten monista muistakin tämän video-oppaan teemoista, niin myös tästä löytyy laajemmin tietoa nettioppaan puolelta, eli osoitteesta kalastusvaellus.fi. Mutta tähän videopuoleen on koottu tiiviisti muutamia pointteja näistä Lapin kalastajan tyypillisistä kaloista. Varsinaisia kalastusvinkkejä on sitten enemmän video-oppaan 3. osassa. Huomioida myös, että infolaatikoissa mainitut alamitta ja muut säädökset koskee kalastusta Suomen Lapissa. Ruotsi ja Norja, jotka on myös usein kalastusvaelluksen kohteena, on omat alamitta ja muut säädökset. Nettioppaan puolelle on tarkoitus myöhemmin koota niistäkin kattavat tietopaketit. Säädökset tulee muutenkin aina tarkistaa aluekohtaisesti lupaehdoista, eli noihin tietolaatikoihin ei ole ympätty kaikkia poikkeuksia, vaan sellaiset yleisimmin pätevät tiedot. Harjus tai kansankielellä harri on vaaleanlihainen lohikala, joka tunnetaan parhaiten korkeasta harjamaisesta selkäevästä. Harjusta esiintyy suuressa osassa Lappia sekä virtavesissä että järvissä, lukuun ottamatta korkeimmalla sijaitsevia vesistöjä. Harjus suosii virtaavaa vettä ja se hakeutuu myös järvillä semmoisille alueille, missä vesi vaihtuu nopeammin. Nämä paikat on usein matalampia ja rannalta kalastajan tavoitettavissa. Koskipaikoilla harjuksen kalastus kannattaa kohdistaa esimerkiksi kovimman virran sivuihin, nivoihin tai suvantoihin, mutta joskus harjus voi oleilla myös kovemman kuohun alla hapekkaamman veden perässä. Monia kiehtoo harjuksen kalastus Lapissa senkin vuoksi, että oikean paikan löytyessä surkalla rajaa voi hyvinkin päästä hätyyttelemään. Nieriä tai rautu, niin kuin kalastajat yleensä tykkää sanoa, on lohikaloihin kuuluva punalihainen ja usein oranssipatsainen pohjoisen kala, joka viihtyy kylmissä vesissä. Suomessa rautua tavoittaa Lapin pohjoisosista, yleisimmin korkeilta järviltä ja joilta, sekä suurista järvistä kuten Kilpisjärvestä ja Inarijärvestä. Rautu selviää myös ihan korkeimmilla ja karoimmilla tuntorijärvillä, missä ei enää taimentakaan tavata. Raudunkalastus Lapissa voi olla joko tosi palkitsevaa ja jopa helppoa tai äärimmäisen turhauttavaa, riippuen millä tuulella se sattuu olemaan. Rautu kiertää usein samaa lenkkiä ravintoa etsien ja on aina myös vähän tuurista kiinni, sattuuko viihe tai perho kohdilleen oikeaan aikaan. Yleisesti voisi sanoa, että raudun saamiseen tarvitaan joko sitkeyttä tai onnea, mutta mieluusti molempia. Raudunkalastus kohdistuu useimmiten järviin, mutta sitä löytyy kyllä myös virtavesistä. Suomessa rautua tavoittelevan kannattaa suunnata esimerkiksi Käsivarren, Paistunturin tai Vätsärin erämaahan. Taimen on raudun tavoin punalihainen lohikala, joka viihtyy Lapin runsasappisissa, puhtaissa ja viileissä vesissä. Taimenta voi kalastaa sekä jokivesissä että järvissä. Joissa taimenen ottipaikkoja on esimerkiksi koskien niskat, nielut, loppiliuvut, kiventaukset ja virran sivut. Taimen pyrkii löytämään koskesta asemapaikan, jossa se pysyy paikallaan mahdollisimman pienellä vaivalla. Siitä se tekee semmoisia harkittuja pieniä liikkeitä ravinnon perään. Tärpin todennäköisyyttä voikin lisätä pyrkimällä miettimään, missä taimenella olisi sellainen sopiva pesä. Sitten etenkin jos kalastetaan hyvin syrjäisillä vesillä, joissa ei juuri kalastajia käy, niin ei kannata sivuuttaa myöskään sellaisia aika pieniä, joskus lähes ojamaisia joen lompareita, jos niissä on vain riittävän syvää ja vesi virtaa. Tällaisessa voi joskus oleilla yllättävän iso taimen. Sellainen ehkä pohdintaa herättävä aihe voi olla niin sanottu tammukka ja sitä koskevat kalastussäädökset. Tammukka on puhekielinen yleisnimitys paikalliselle taimenkannalle, eli sellaiselle taimenkannalle, jonka yksilöt ei vaella syönnösvaellukselle. Esimerkiksi jossain umpinaisessa lammessa tai pienessä purossa esiintyvä taimenkanta voidaan siis luokitella tammukaksi. Tammukalla ei ole alamittaa, vaan 45 sentin ylämitta.
Hopeakylkinen siika suosii myös puhtaita ja hapekkaita vesiä ja sen vuoksi se viihtyy hyvin pohjoisen vesillä. Siikaa pääsee kalastamaan Lapissa monilla seuduilla korkeita tunturijärviä lukuun ottamatta. Siian voi nähdä pintovan esimerkiksi koskien jälkeisillä suvannoilla. Silloin kun se hakee pinnasta ruokaa, niin se näyttää selkäävänsä ja pyrstönsä. Jos silloin saat selville, mitä siika siitä pinnasta popsii, niin perhorasiasta kannattaa kaivaa jotain vastaavan tyylistä ja toivoa parasta. Virvelillä siikaa yrittäessä kannattaa suosia pieniä vieheitä. Erityisesti iso siika tarjoaa kalastajalle haastetta ja heikkoleukaisena se on myös vaikeaa koukutettava. Mutta niin kuin kalastuksessa yleisestikin, niin onnistuminen tuntuu sitäkin paremmalta, kun sen eteen on saanut vähän tehdä töitä. Suomen kansalliskala ahven ei välttämättä ole se ensisijainen kohdekala Lapin vaelluksella, mutta vaikkei sitä olisikaan, niin sivusaalina tulleet ahventarpit voi olla parhaimmillaan ikimuistoisia. Ahven elää laajasti myös Lapissa alavimmilla seuduilla ja se voi kasvaa hyvinkin isoksi. Hyvällä tuurilla vaikka harjuksen kalastamisen yhteydessä osunut sivuosuma voi hipua suurahvenen rajaa. Ahven ei ole yhtä kranttu veden puhtauden ja viileyden suhteen kuin nämä aiemmin mainitut Lapin kalat ja se pärjää myös happamissa olosuhteissa. Sen vuoksi isoja ahvenia voi saada saaliiksi myös semmoisilta alueilta, missä suosituimmat kalastusvaeltajan saaliskalat ei enää viihdy ja ehkä kalastajiakin liikkuu paljon vähemmän. Haukea esiintyy laajasti Lapin alavilla seuduilla, eli vähän niin kuin ahventakin. Haukeella oikeastaan melkein missä vaan vesistöissä, eli se voi saada siiman päähän esimerkiksi vaikka jostain matalasta suolammesta tai yhtä lailla sitten kosken kuohuista. Mutta ennemmin kuin itse koski, niin koskien jälkeiset rehevät suvannot on yleisempiä haukien olinpaikkoja. Syövä hauki myös ottaa vähän kaikkeen kiinni ja jos kalastetaan alueella, missä kalat ei juuri vieheitä näe, niin kalat on usein myös vähemmän nirsoja. Haukea kalastaessa tulee muistaa riittävän pitkä ja vahva puruperuke, ja vaikkei hauki olisi reissun varsinainen kohdekala, niin haukipitoisilla vesillä kannattaa käyttää vähintään fluorokarpan tapsia, niin välttyy viehen menetyksiltä. Viimeisenä listalla on lohi, joka viihtyy kylmissä vesissä ja voi kasvaa hyvinkin suureksi. Lohen kalastamisesta ainakin allekirjoittaneella on kaikkein vähiten kokemusta näistä Lapin yleisimmistä saaliskaloista, vaikka joskus semmonen on tullut saatuakin. Lohi ei ehkä muutenkaan ole se ensimmäisen kalastusvaelluksen kohdekala, tai jos se sitä on, niin sitten siihen lajiin on todennäköisesti perehtynyt valmiiksi jo vähän enemmänkin. Lohen kalastus on muutenkin vähän oma lajinsa, koska lohi ei tiettävästi syö enää jokeen noustuaan. Mutta lohi voi jossain päin Lappia tarttua siiman päähän myös silloin, kun sitä ei yritä. Seuraavaksi käydään läpi kalastusvaeltajan kalenteria, eli vaellukselle sopivia ajankohtia avovesikauden osalta ja miten nämä ajankohdat eroaa toisistaan. Avovesikalastuksen aikahaarukka Lapissa ajoittuu karkeasti kesäkuun alusta, jolloin vedet on jo kalastettavissa tietyillä alavilla alueilla loka-marraskuun jäiden tuloon saakka. Jokikalastajalla kausi päättyy jo aiemmin virtavesien rauhoitukseen, joka alkaa siis syyskuun alussa. Siihen, mikä on paras ajankohta, vaikuttaa moni asia, esimerkiksi kohde. Mutta jos vaellus on vasta suunnittelun asteella tai kohteesta ei ole entuudestaan tietoa, niin semmoinen yleisvarma aikaväli on ehkä heinäkuun viimeiseltä viikolta elokuun puoliväliin. Syy miksi just tämä ajankohta voisi olla se yleisesti otollisin, ei ole niinkään se, että kala söisi silloin enemmän, vaan että kalastajaa syö vähemmän. Pahin hyttyskausi alkaa hellittää siinä heinäkuun lopulla ja mahdolliset helteet on yleensä jo takanapäin. Toisaalta tällä aikavälillä riittää vielä valoa ja lämpöä kalastamiseen ja telttailuun mukavissa keleissä. Mutta on hyvä muistaa, että vuodet ei ole koskaan veljiä keskenään ja olosuhteet ja sää saattaa tunturissa muuttua nopeasti myös vaelluksen aikana. Jos jotain kannattaa erityisesti kokemattoman välttää, niin sellaisia ajankohtia on kesäkuun alku ja myöhäissyksy. Kesäkuun alkuun liittyy paljon lumenlähtöön, tulvaan ja muuhun sellaiseen liittyviä juttuja, joita on vaikeampi ennustaa ja ne voi aiheuttaa myös turvallisuusriskejä. Loppusyksystä voi taas olla jo turhan arktista vaelluskeliä tunturissa.
Seuraavassa on jaoteltu karkeasti 3 kalastusvaeltajan ajanjaksoa ja listattu vähän niiden plussia ja miinuksia. Tämä jaottelu on kuitenkin sinänsä keinotekoinen, eli just noissa viikoissa tai päivämäärissä ei ole mitään erityistä, ehkä syysrauhoitusta lukuun ottamatta, mutta vähän sellaista suuntaviivaa tämmönen karkeakin jaottelu kuitenkin antaa. Ensimmäisenä vuorossa on alkukesä, eli kesäkuun alusta noin juhannukseen saakka. Vaikka tämä aikaikkuna on vain muutaman viikon mittainen, se on jää- ja tulvatilanteen vuoksi olennainen eriyttää omaksi osiokseen. Ja kuten tuli jo mainittuakin, niin kesäkuun alku ei ole monestakaan syystä paras aika suunnata kalastamaan Lapin erämaavesille, eikä ehkä myöskään turvallisuussyistä. Jos kuitenkin ajankohta osuu tähän kohtaan, niin kohde kannattaa valita selkeästi alavammilta seuduilta ja alueilta, joiden vedet on jäistä vapaat ja kevättulvat on laskemaan päin. Nettioppaan puolella on käyty laajasti läpi vinkkejä siihen, miten esimerkiksi jää- ja vesitilannetta ja yleisesti kevään etenemistä Lapissa voi seurata, mutta skipataan se osuus tässä videon puolella. Heinäkuu kokonaisuudessaan on varmaan sitä suosituinta kalastusvaelluksen sesonkia Lapissa. Juhannuksesta eteenpäin suurin osa Lapin vesistöistä alkaa olla jäistä vapaita ja sen myötä myös kohdevaihtoehtoja on paljon enemmän. Jos vaan vedenlämmöt pysyy sopivina, niin kalastus on heinäkuussa yleisesti aika hyvää. Hyttysiä ja muuta ötökkää alkaa olla ja sen myötä enemmän ruokaa kaloille, mutta myös kiusaa kalastajalle. Valoa riittää läpi yön, mikä tosin voi olla huonokin puoli, koska voi olla vaikea suostua menemään nukkumaan kalapäivän päätteeksi, kun valoa vielä riittäisi. Kelit voi olla heinäkuussa turhankin lämpimät, mikä aiheuttaa haastetta paitsi kalastamiseen, niin myös ruoan ja kalan säilyttämiseen ja nukkumiseenkin. Pahimmillaan unet voi jäädä tosi lyhyiksi, jos aurinko alkaa paahtaa telttaan jo aikaisin. Vedenlämmöt voi myös tällöin kohota korkeiksi ja silloin täytyy muistaa vastuullisuusseikat, eli kala rasittuu väsyttäessä ihan eri tavalla lämpimässä vedessä kuin viileässä. Toisaalta keli voi olla heinäkuussa tunturissa oikeastaan mitä vain ja vaihdella myös nopeasti. Vaikka päivälämpö olisi korkealla, niin yö voi olla hyvinkin kylmä. Muistan esimerkiksi yhden lähes helteisen kalapäivän, jonka jälkeisenä aamuna viherrasioiden pohjalla oli jäähilettä. Ainakin alavilla seuduilla virtavedet alkaa heinäkuussa asettua tyypillisiin kesäkorkeuksiin, tietysti vähän kesän sateisuudesta riippuen. Toisaalta kuivina ja lämpiminä kesinä pienet joet saattaa kuivua pahimmillaan tosi vähävetisiksi. Myös elokuun alkupuolisko on monelta osin vielä mukavaa vaelluskalastajan aikaa. Illat hämärtyy ja lämpötilat on yleensä laskeneet vähän viileämmiksi, mikä taas on mukavampi keli patikoida. Ja vaikka päivällä olisikin lämmin, niin viimeistään yöksi viilenee ja hämärtyy, mikä takaa myös paremmat telttaunet. Elokuun hämärtyvissä illoissa on oma tunnelmansa ja illan hämärässä saattaa päästä tavoittelemaan vauraampia kaloja, jotka ei päiväsaikaan uskalla piiloistaan ruokailemaan. Kalastusvaeltajan syksyksi voisi laskea ajanjakson elokuun loppupuoliskolta siihen asti kun jäät tulee. Ja etenkään se loppusyksy ei ole kyllä mitään parasta kalastusvaeltajan aikaa, nimittäin kelit voi olla jo aika talviset. Toisaalta alkusyksyllä voi olla myös vielä hyviäkin kelejä, mutta sitä ei voi etukäteen tietää. Joka tapauksessa valoisa aika vähenee syksyllä ja kelit kylmenee. Joskus lokakuussa pääsee tunturissa jo pilkille. Iso määrittävä tekijä syksykalastuksessa Suomessa on joka tapauksessa virtavesien rauhoitus, joka katkaisee kalastuksen jokivesillä syyskuun alussa. Ja tämän jälkeen kalastus tulee siis kohdentaa seisoviin vesiin. Sitten otetaan käsittelyyn kalastusluvat, eli millaisia lupia Lapin erämaareissulle tarvii. Ja nyt on hyvä heti alkuun tarkentaa, että tässä käsitellään nimenomaan Suomessa tarvittavia lupia. Tuonne nettioppaan puolelle on tarkoitus myöhemmin koota ohjeistus myös Ruotsin ja Norjan lupa-asioista ja säädöksistä. Kalastonhoitomaksu on Suomessa käytössä oleva kalastajan pakollinen perusmaksu. Eli jokaisen täysi-ikäisen, mutta alle 70-vuotiaan tulee maksaa se, jos kalastaa muuten kuin onkien tai pilkkien. Kalastonhoitomaksu oikeuttaa kalastamaan yhdellä vavalla seisovissa vesissä, eli käytännössä järvissä ja lammissa. Pelkällä kalastonhoitomaksulla saa siis kalastaa jo suurimmassa osassa Suomen järviä ja lampia, ja se mikä voi tulla yllätyksenä, niin tämä pätee yhtä lailla myös Lapissa, eli myös Lapin järvistä ja lammista suurin osa on kalastettavissa ilman erillistä vapalupaa.
No milloin sitten tarvii kalastonhoitomaksun lisäksi myös erillisen vapaluvan? Vaelluskalastajan näkökulmasta yleisin tilanne on se, että kalastaa vaelluskalavesistöjen koski- ja virtapaikoissa, eli käytännössä Lapin joilla kalastaessa tarvii melkein aina erillisluvan. Toinen tilanne, jossa kalastusluvan tarvii, on jotkut tietyt erityisjärvet. Nämä tällaiset on merkitty lupa-alueiden karttaan. Ja on tosiaan hyvä huomioida, että vaikka esimerkiksi Vätsärin lupa-alueen karttaan on merkitty kaikki sen alueen vedet, niin sitä lupaa ei tarvi, jos kalastaa vain järvillä ja lammilla käyttäen yhtä vapaa ja huomioiden ne harvat erityiskohteet. Kolmas tilanne, jossa kalastusluvan tarvii esimerkiksi nyt tonne Vätsäriin, on se, että aikoo uistella 2 tai useammalla vavalla. Jos siis joku yllämainituista ehdoista täyttyy, eli on aikomus kalastaa virtavesissä, erityisvesistöissä tai uistella useammalla vavalla, niin silloin tarvitaan erillinen kalastuslupa kalastonhoitomaksun lisäksi. Lapissa erämaavedot on jaettu pääasiassa laajoihin aluekohtaisiin tai jokikohtaisiin vapalupa-alueisiin. Ne löytyy listattuna menemällä osoitteeseen eräluvat.fi/kohdetyyppi/vapakalastus. Ja sieltä voi sitten suodattaa näkymään vain Lapin kohteet. Ja kunkin vapalupa-alueen alta löytyy sitten tieto tarvittavasta kalastusluvasta ja alueen säädöksistä. Yleisimpiä Lapin erämaa-alueita kalastajan näkökulmasta on listattuna nettioppaan puolella sekä tämän videooppaan kakkososassa. Nettioppaan puolella on myös esiteltynä hyvä tapa, millä selvittää kohteen vapalupa-alue ja tarvittava kalastuslupa retkikartta.fi-palvelun avulla. Yksi tärkeä nosto kalastuslupiin liittyen on se, että Suomessa isoillakin erämaa-alueilla voi olla vuosittaiset lupakiintiöt, eli on siis mahdollista, että luvat loppuu kesken. Sen vuoksi kannattaa tehdä kalastusvaelluksen kohdesuunnitelma hyvissä ajoin, koska jos kohde on suosittu tai lupakiintiö on pienempi, niin pahimmillaan sitten jää lupa saamatta, jos on liian myöhään liikkeellä. Tällöinkin saa siis kalastaa suurimmassa osassa seisovia vesiä. Toinen nosto, joka ei sinänsä liity lupiin, mutta kalastajan velvollisuuksiin kuitenkin, on vuoden 2025 alusta voimaan tullut tiettyjen kalojen ilmoitusvelvollisuus, minkä tarkoitus on edistää vaelluskalakantojen elvytyshankkeiden seurantaa. Ilmoittaminen kannattaa siis hoitaa, koska tällöin kalakantojen hoito ja sääntely tulevaisuudessakin perustuu mahdollisimman todenmukaisiin tietoihin. Pohjoisessa Lapissa kalastajan osalta ilmoitusvelvollisuus koskee käytännössä taimenta ja lohta. Ilmoitus on helpoin tehdä Omakala-palvelussa, jonka voi ladata sovelluksena puhelimeen osoitteesta omakala.fi. Jos olet joskus suunnitellut kalastusvaellusta erityisesti tietyille vesille, niin olet saattanut kuulla puhuttavan lohiloisesta ja kalastusvälineiden desinfioinnista. No mikä tämä mystinen lohiloinen on ja milloin kalastusvälineet tarvii desinfioida? Lohiloinen on lohien iholla elävä hyvin pieni loiseläin. Itämereen laskevissa vesistöissä lohilla on vastustuskykyä lohiloiselle, mutta vedenjakajan pohjoispuolella eli Jäämereen laskevissa vesistöissä lohiloinen voi aiheuttaa tosi vakavaa haittaa ja jopa hävittää lohikantoja. Lohiloinen leviää vesistöstä toiseen ihmisen mukana, eli kalastajilla on tässä iso vastuu. Kalastusvälineiden täytyy olla desinfioidut tai täysin kuivat, kun siirrytään kalastamaan Jäämereen laskeville vesialueille. Tällä estetään lohiloisen leviämistä. Tämä siis koskee kaikkia kamppeita, jotka on olleet veden kanssa tekemisissä, kuten vapoja, keloja ja vieheitä, sekä kahluuvarusteita, haavia ja kanoottia, jos semmoinen on käytössä, ja ylipäänsä kaikkia välineitä, joilla aiotaan liikkua näillä vesialueilla. Desinfiointivelvollisuus tai kuivaaminen koskee siis yhtä lailla Norjassa kalastamista, missä Jäämereen laskevia vesistöjä on paljon. Desinfiointipalveluja on tarjolla jokien luvanmyyntipisteissä ja usein muissakin paikoissa, kuten huoltoasemilla, ja sen voi suorittaa myös itse. Finnmarkin sisävesillä Fefon hallinnoimilla vesialueilla ei vaadita desinfiointitodistusta. Merellä kalastettaessa kalastusvälineitä ei tarvitse desinfioida. Ruotsin Lapin vesistöt laskee pääasiassa Itämereen, eli niillä kalastaessa ei desinfiointia tarvita. Pohjoisimmassa Ruotsissa on kuitenkin muutamia sellaisia vesistöjä, jotka sijaitsevat vedenjakajan päällä ja osa vesistä laskee Jäämereen. Seuraavaksi käydään läpi vähän varustepuolta kalastusvaeltajan näkökulmasta.
Vaeltaminen kalapaikkojen perässähän on vaeltamista siinä, missä niin sanottu tavallinenkin vaeltaminen, eli varustelistan perusrunko on ihan sama. Nettioppaan puolella, eli osoitteessa kalastusvaellus.fi, on ladattavissa niin perusvaeltajan kuin kalastusvaeltajankin varustelistat, eli ne kannattaa sieltä käydä poimimassa oman pakkaamisen avuksi. Ja koska tältä kanavalta löytyy jo muutama vuosi sitten tehty laaja vaeltajan varusteopas, niin ei ole syytä käydä tässä videossa koko listaa enää läpi, vaan keskitytään tässä niihin varusteisiin ja vinkkeihin, jotka liittyy erityisesti kalastusvaelluksiin. Se, miten kalastusvaellus ehkä eroaa ilman kalastusvälineitä tehtävistä vaelluksista, on se, että kalastuskamppeiden myötä rinkka on sekä isompi että painavampi. Toinen ero voi olla se, että siinä missä monissa yleisissä vaelluskohteissa on merkittyjä polkuja, niin erämaavesille suuntautuvilla vaelluksilla sellaisia harvoin on, eli maasta voi olla haastavampaa. Tästä syystä myös suunnistustaito korostuu. Samoin jos kohde on jossain merkittyjen reittien ulkopuolella, niin autiotupien, laavujen tai edes puiden suojaa on harvoin tarjolla, eli varusteisiin täytyy voida luottaa. Sopivasta rinkanpainosta on vaikea antaa arvioita, mutta osuiskohan se kalastusvaeltajalla usein jonnekin 20 ja 30 kilon väliin. Meidän vaellusporukalla se on usein tuossa 30 kilon tuntumassa, mutta meillä saattaa olla vähän keskivertovaeltajaa enemmän kampetta, kuten kameratarvikkeita ja usein backraft tai joskus parikin. Harvemmin myöskään tulee mitattua painoa, ainakaan lähtöpisteellä, mutta jotain ton suuntaista ne on olleet. Oli sitten miten teräsreisinen hyvänsä, niin varusteissa tulee aina tehdä kompromisseja. Esimerkiksi koko viehe- tai vapaa-arsenaalia ei kannata erämaahan raahata, etenkään jos niitä on sattunut vuosien varrella kertymään. Sopiva rinkan koko kalastusvaeltajalla voisi olla 70 ja 85 litran välillä. Usein isompi rinkka on vähän helpompi, niin kampetta ei tarvitse pakata niin tarkasti eikä kiinnitellä rinkan ulkopuolelle. Hyvä vapavalinta virvelikalastajalle riippuu vähän kohteesta ja kalastustavasta, jos siis ylipäänsä omistat useita vaihtoehtoja, joista mietit. Pienille ryteikkarantaisille joille lyhyt, esimerkiksi kuusijalkainenkin melko kevyt vapa voi olla kätevä valinta, ja tällöin vavan viehesuositus voisi olla vaikka 3-15 grammaa tai 5-20 grammaa. Siitä jos tarkoitus on kalastaa enemmänkin järviä, niin vähän jämäkämpi ja pidempi vapa voi olla parempi vaihtoehto. Kelaksi sopiva yleisvalinta on niin sanottu tonniluokan kela, ja tällä ei siis viitata hintaluokkaan. Perhovapana toimii hyvin yleiskeppi esimerkiksi 5-6 luokassa, ja sitä voi sitten täsmentää tarvittaessa kalastustavan ja kohdevesistön mukaan. Lähtökohta on välineiden valinnassa Lapin-reissulle se, että se kala ei tiedä, millä välineillä kalastat, eli kannattaa mennä käytännöllisyys edellä ja miettiä myös sitä, mikä vapa on hyvä kantaa matkassa rinkassa. Etenkin jos matkalla on paljon ryteikköjä, niin moneen osaan menevä vapa pysyy ehkä paremmin suojattuna. Toinen riskitilanne on, kun rinka laskee huolimattomasti maahan ja vapa jää ikävästi alle. Vavat onkin hyvä suojata tavalla tai toisella. Valmiit vapaputket on usein turhan painavia ja oman kevyemmän vapaputken voi kehitellä vaikka pahviputkesta. Yleisesti porukalla kannattaa olla matkassa vähintään yksi ekstra vapa, jotta kalastus ei kenenkään osalta lopu, jos vaikka saa vavan poikki erämaassa. Meidän vaelluksilla jokaisella on yleensä sekä virveli että perhovapa mukana ja sen lisäksi yksi yhteinen varavirvelisetti. Myös ylimääräinen siimarulla voi pelastaa, jos siiman onnistuu sotkemaan kunnon permanentille. Aurinkolasit on erityisen tärkeä varuste kalastajalle, sillä auringon lisäksi ne on myös turvavaruste, jos viihe tai perho sattuu singahtamaan kohti silmiä. Lasit kannattaa olla aina polarisoivat, jolloin ne vähentää veden heijastuksia ja auttaa näkemään kalapaikat ja ehkä kalatkin sekä pohjan jos kahlaa. Yhdet varalasit porukalle on myös viisas olla mukana. Ja nyt kun tuli mainittua toi koukkuonnettomuuden mahdollisuus, niin jollain porukasta kannattaa olla mukana joku työkalu, jolla pystyy tarvittaessa katkaisemaan koukun. Ja samasta syystä vinkkinä koukun väkästen lyttyyn painaminen, nimittäin se voi parhaimmillaan pelastaa siltä, ettei tarvi erämaassa ruveta kirurgiksi. Kalastaja seurailee vesiä ja etenkin ryteikköisillä rannoilla on kesäaikaan usein reilusti ötökkää. Se, miten paljon ötökät kutakin häiritsee, vaihtelee tosi paljon, mutta ainakin jos tiedät olevas herkillä niiden kanssa, niin pahimpaan sääskiaikaan voi olla mukava pakata mukaan jotain lisäsuojaa hyttysmyrkyn lisäksi, esimerkiksi hyttysuppo tai kevyt hyttystakki.
Yksi kalastusvaeltajalle harkinnanarvoinen varuste on jonkinlainen päiväreppu, eli pienempi reppu, johon voi pakata tarvittavat kamppeet, kun lähdetään leiristä käsin tekemään pidempi kalaretki. Päiväreppuun saa pakattua esimerkiksi varavaatetta, evästä ja ensiapulaukun. Pienemmälle porukalle voi riittää yksikin reppu. Meidän vaelluksilla päiväreppu on yleensä ollut vedenpitävää mallia. Kannattaa myös miettiä, että mikä on itselle luontevin tapa pitää kaikkea tarvittavaa mukana kalastaessa. Joillakin kaikki mahtuu esimerkiksi takin taskuihin. Mä itse tykkään käyttää vaelluksella sellaista olkamallista pientä laukkua, johon mahtuu kaikki kalastustarvikkeet ja myös muuta tarviketta. Mä otan sen laukun mukaan aina kun lähden leiristä kalaan, jolloin mulla on varmasti mukana kaikki kalastukseen tarvittava. Kahluvarusteet painaa paljon ja vie rinkasta tai sen ulkopuolelta tilaa, joten niiden mukana kantamista kannattaa harkita. Joillekin ja jossain kohteessa niiden mukaan ottaminen on kuitenkin itsestäänselvyys ja toisaalta jossain kohtaa kannattaa ehdottomasti säästää rinkkakiloissa. Kahluvarusteet auttaa totta kai myös jokien ylityksissä, jos sellaisia osuu reittisuunnitelmaan. Jos omistat backraftin eli ilmalla täytettävän kajakkimaisen reppulautan, niin jossain tapauksissa se voi tuoda vaelluksen ja kalastukseen lisäulottuvuutta ja voi olla sen muutaman kilon lisäkantamuksen arvoinen. Jokaisella ei siis tarvitse olla omaa backraftia, vaan yksikin yhteinen koko porukalle auttaa. Jos tarkoitus on kalastaa järvillä, niin backraftilla pääsee kalastamaan mahdollisesti kauempana rannasta pyöriviä kaloja. Backraftia voi hyödyntää myös etenemisessä, jos sen sisään ja kyytiin pakkaa esimerkiksi osan yhteisistä varusteista. Yksi voi meloa jokea tai järveä, samalla kun muu porukka kävelee kevyempien rinkkojen kanssa. Me ollaan hyödynnetty tätä tapaa useilla vaelluksilla. Jokaisen oikeudet on luonnossa liikkujan peruskulmakivi ja ne koskee tietysti yhtä lailla myös kalastusvaeltajia. Suomessa on poikkeuksellisen laajat oikeudet ilmaiseen ja vapaaseen liikkumiseen ja luonnon hyödyntämiseen, ja sama pätee myös Norjassa ja Ruotsissa, joskin ihan yksi yhteen ne ei ole. Vastapainona on tietysti myös velvollisuuksia ja rajoitteita, jotka pitää tuntea. Tiivistettynä jokaisen oikeudet tarkoittaa oikeutta kulkea, oleskella ja leiriytyä luonnossa tilapäisesti, riippumatta siitä kuka sen maa-alueen omistaa. Vaeltaminen ja leirielämä ei saa aiheuttaa luonnolle vähäistä suurempaa haittaa. Eli käytännössä esimerkiksi leiripaikka tulisi näyttää pois lähtiessä kutakuinkin samalta kuin silloin kun telttaa vasta kaivettiin rinkasta. Yleisesti ehkä painotetaan jokaisen oikeuksissa vain sitä oikeuspuolta, eli sitä mitä on vapaus tehdä. Yhtä olennaista on myös se toinen puoli, eli velvollisuudet. Jokaisen oikeuksiin on esimerkiksi erikseen kirjattu roskaamisesta, valitettavasti sekään ei ole kaikille kalastusvaeltajille itsestäänselvyys. Jokaisen oikeudet on siis laajasti Suomessa pätevä yleisohje, mutta ne ei ole välttämättä sellaisenaan voimassa luonnonsuojelualueilla, kuten kansallispuistoissa ja luonnonpuistoissa. Eli näillä alueilla mahdolliset rajoitukset tulee aina tarkistaa erikseen. Jokaisen oikeudet kokonaisuudessaan ja erityistapauksineen löytyy esimerkiksi luontoon.fi-sivulta. Tulenteko mielletään helposti jokaisen oikeudeksi, jota se ei kuitenkaan varsinaisesti ole. Metsähallitus on kuitenkin myöntänyt yleisen luvan valtion mailla tulentekoon esimerkiksi Lapissa. Lapissa siis tulenteko on sallittua muuallekin kuin merkityille tulipaikoille, poikkeuksena kuitenkin esimerkiksi luonnonsuojelualueet ja kansallispuistot. Tulenteko-oikeus edellyttää kuitenkin sitä, ettei puolta kilometriä lähempää löydy huolettua tulipaikkaa, eli jos tällainen löytyy, niin sitä tulee hyödyntää omien tulistelujen sijaan. Muutenkin nuotion tekemisessä tulee käyttää harkintaa ja tehdä se niin, että se kuluttaa luontoa mahdollisimman vähän. Tulentekoon saa käyttää maassa olevia kuivia oksia, risuja ja pieniä juurakoita. Mutta on hyvä muistaa, että karuilla ja puuttomilla tunturialueilla poltettavaa puuta ei välttämättä löydy helposti. Ja vaikka siihen oman nuotion tekemiseen onkin lupa, niin jos läheltä löytyy toisten vaeltajien tai kalastajien tekemä nuotiopohja, niin sitä on hyvä käyttää. Tulenteko on tietysti kielletty ruohikko- ja metsäpalovaroituksen aikana, samoin kuin risukeittimen käyttö, ja tämä koskee myös huollettuja nuotiopaikkoja, jos sellainen sattuu kalakohteesta löytymään. Tulen voi kuitenkin tällöinkin tehdä tupien tai keittokatosten hormillisiin tulisijoihin. Sen sijaan retkikeitintä saa käyttää myös metsäpalovaroituksen aikana.
Retkikeitin on muutenkin useissa tilanteissa nuotiota parempi, luontoa säästävämpi ja turvallisempi vaihtoehto ruoan laittamiseen. Vaelluksen turvallisuusseikkojen pohtiminen jää ehkä usein vähän liian vähälle huomiolle, ja monestihan ne turvallisuusasiat onkin sellaisia, että ne tulee ajankohtaisiksi käytännössä vasta sitten, jos jotain sattuu. Mutta jos onnettomuuteen ei ole varautunut, niin lopputulos voi olla erämaa-olosuhteissa pahimmillaan tosi huono. Vaelluksen turvalliseen toteutumiseen voi vaikuttaa parhaiten hyvällä suunnittelulla ja valmistautumisella. Tärkeintä on, että tuntee omat rajansa eikä lähde ottamaan sellaista haastetta, joka on omalle kokemustasolle ja taidoille liian iso. Tämä opas painottuu erämaahan merkittyjen reittien ulkopuolelle suuntautuviin vaelluksiin, missä ollaan kaukana avun piiristä, mutta perusseikat on sinänsä kyllä samoja vaelluksen haastetasosta riippumatta. Jos mahdollista, ensimmäinen vaellus kannattaa tehdä jonkun kokeneemman kanssa, mutta silloinkaan ei pidä tuudittautua siihen, että se kokeneempi hoitaa kaiken, vaan jokaisen retkiseurojen jäsenen tulee olla perillä turvallisuusasioista. Yksin vaeltaessa turvallisuus ja varovaisuudesta huolehtiminen nousee vielä tärkeämpään rooliin, eikä ensimmäiselle vaellukselle kannatakaan suunnata yksin. Näitä turvallisuuspointteja on käyty kattavammin läpi nettioppaan puolella, ja tässä videossa käydään näitä olennaisimpia läpi enemmänkin niin kuin luettelomaisesti. Kannattaa siis tosiaan käydä lukemassa se koko turvallisuusartikkeli, mikä sieltä nettioppaasta löytyy. Ja sen nettioppaanhan löytää helpoiten pikalinkillä kalastusvaellus.fi. Ensimmäisenä käydään läpi niitä turvallisuuteen liittyviä asioita, joihin voi vaikuttaa valmistelu- ja suunnitteluvaiheessa. Ensimmäisenä listalla on kartan ja kompassin käyttötaito. Suunnistustaito nousee sitä tärkeämmäksi, mitä syvemmälle erämaahan ja kulkemattomiin maastoihin suunnataan. Erämaahan ei pidä lähteä koskaan pelkän kännykän karttasovelluksen varassa. Kartan ja kompassin sekä suunnistustaidon ohella voi harkita jonkinlaisen GPS-laitteen mukaan ottamista. Ennen reissua kannattaa kerätä ensiaputaidot, koska vaelluksella se ulkopuolinen apu voi olla tosi kaukana. Ja toisaalta, koska kännykässä ei usein ole kenttää, niin sitä apua ei helposti pääse hälyttämäänkään. Varaa reissuun riittävät ensiaputarvikkeet ja perus EA-tarvikkeita olisi hyvä olla matkassa useammalla. Hätänumero 112 on hyvä muistaa Suomen lisäksi myös Norjassa ja Ruotsissa vaeltaessa. Ruotsissa yleinen hätänumero on sama kuin Suomessa ja Norjassa hätänumeroita on useita, mutta 112 ohjaa poliisille, eli avun saat sieltäkin. Turvallisuuden kannalta on myös tärkeää, että joku vaellusporukan ulkopuolelta on tietoinen reitti- ja aikataulusuunnitelmasta. Eli suunnitelma kannattaa jakaa esimerkiksi jollekin perheenjäsenelle. Pakkaa vähintään tärkeimmät retkivarusteet, kuten makupussi ja teltta, vedenpitävästi ja niin, ettei ne pääse vaurioitumaan. Tulentekovälineiden toimivuus kannattaa tarkistaa etukäteen ja pakata kosteudelta suojaan. Sitten kun lähdetään itse vaellukselle, tai oikeastaan jo vähän ennen sitä, on se ehkä vaelluksen riskialttein vaihe, nimittäin automatka, ainakin vakavamman onnettomuusuhan näkökulmasta. Erityisen tarkkana tulee olla paluumatkalla, nimittäin raskaan patikoinnin päätteeksi väsymys iskee lämpimässä autossa yleensä tosi vahvana. Itse vaelluksella turvallisuutta voi lisätä parhaiten käyttämällä tervettä harkintaa ja välttämällä turhia riskejä. Varmista, että puhelimessa on riittävästi virtaa koko vaelluksen ajaksi ja säilytä kännykkää vesitiiviissä suojassa. Erämaassa ei ole useinkaan puhelinverkkoa, joten patikoidessa on hyvä laittaa välillä merkille, missä kohtaa kenttää löytyi. Tämä tieto voi olla kultaakin kalliimpi siinä vaiheessa, jos pitää hälyttää apua. Vaikka porukasta yhdellä olisikin suunnistusvastuu ja kompassi, kaikilla on hyvä olla käsitys siitä, missä ollaan menossa ja mihin suuntaan. Patikointietapit ja tahti kannattaa pitää maltillisina. Jos päivämatkat venyy liian pitkiksi, niin väsymys ja onnettomuusriski kasvaa. Rinkkapatikan aikana tulee huolehtia riittävästä juomisesta ja myös syömisestä. Erityisesti aurinkoisessa kelissä suojaa pää ja niska ja käytä aurinkolaseja ja aurinkorasvaa. Näiden laiminlyönnistä on itselläkin opettavaista kokemusta yhdeltä vaellukselta. Kun on auringonpistos keskellä helteistä ja suojatonta avotunturia, ei ole niitä parhaita vaellusmuistoja. Painava rinkkaselässä jalkavammojen riskit kertautuu.
Tyypillinen tapaturma on nilkan nyrjähdys, eli kannattaa olla huolellinen etenkin vaikeassa maastossa kulkiessa. Rakoilta ja hiertymiltä suojautuu parhaiten etukäteen, eli jalkoja tulee pestä usein. Muutenkin mahdollisten haavojen tai nirhaumien puhdistuksesta tulee huolehtia. Kaikkein tärkeimpien varusteiden kanssa tulee olla erityisen varovainen. Älä esimerkiksi tee nuotiota liian lähelle telttaa. Kovaksi yltyvä tuuli voi myös aiheuttaa esimerkiksi teltan repeämisen. Huolehti myös, että makuupussi ei pääse kastumaan. Ja vaikka kalassa ollaankin, niin erämaassa ei kannata ryhtyä ehdoin tahdoin omavaraiseksi, vaan ruuista tulee pitää huolta. Pakkaa muonavarat niin, ettei linnut, jyrsijät tai ketut pääse niihin käsiksi. Lopuksi käydään läpi vielä muutama kalastusvaelluksella erityinen tai korostuva turvallisuusriski. Ensinnäkin koukkujen kanssa tulisi erämaassa olla erityisen tarkka. Erityisiä riskitilanteita on esimerkiksi kalan väsyttäessä tai haavitessa, kun siima on kireällä. Viehettä ei tule koskaan vetää suoraan kohti omia tai haavitsijan kasvoja, jolloin viehe sinkoutuisi suoraan kohti, jos kala rimpuilisi irti. Aurinkolasit on hyvä pitää päässä kalastaessa, vaikkei aurinko paistaisikaan. Kalastusvaelluksella käytetään puukkoa tai veistä, kenties tavanomaista vaellusta enemmän, ainakin jos kalaonni on suosinut, eli sen kanssa tulee olla tarkkana. Täsmähuomio on myös ahvenen piikikkäät evät ja hauen hampaat, joiden harmittomankin oloinen pistos voi aiheuttaa tulehduksen. Muista näissäkin tilanteissa haavan puhdistaminen. Yksi kalareissuilla korostuva turvallisuusseikka on myös kahlaamiseen liittyvät riskit. Kalastusvaelluksella ollaan veden äärellä ja kahlataan usein virtaavissa paikoissa tai ylitetään joki patikkaosuudella. Riskinä kahlaamisessa on horjahtaminen ja loukkaantuminen ja pahimmillaan myös hukkuminen. Erityisesti kahluhousujen kanssa syvään veteen joutuminen voi olla hengenvaarallista. Vesistön ylitykset, eli useimmiten joen ylitykset, on sellaisia, mistä tulee jonkin verran kysymyksiä, ja siitä onkin nettioppaaseen kirjoitettu oma artikkelinsa, ja sitä käydään esimerkin kautta läpi itse vaelluksella, eli videooppaan 3. jaksossa. Pilaantuneen kalan tai tietysti muunkin ruoan syöminen on ehkä pieni, mutta mahdollinen riski vaelluksella. Kannattaa huolehtia kylmäketjun säilymisestä mahdollisuuksien mukaan ja jättää suosiolla pilaantuneelta vaikuttava kala syömättä. Viimeisenä poimintana vielä se, että kannattaa pitää toisia silmällä. Kalaretkillä saatetaan välillä jakautua laajemmalle, jotta kaikki pääsee kalastamaan sopivaa kalapaikkaa. Tällöinkin tilanne olisi hyvä olla sellainen, ettei kukaan pääse täysin katoamaan näköyhteyden ulkopuolelle ja muutenkin, että ollaan tietoisia siitä, missä toiset menee. Nyt ollaan saatu tää tuhti eka osa pakettiin ja seuraavassa jaksossa siirrytäänkin sitten pohtimaan Lapin erämaakohteita kalastajan näkökulmasta. Ja siinä käydään myös konkreettisesti läpi kohde- ja reittisuunnitelman tekemistä kartan ja ilmakuvien avulla. Ja esimerkkinä käytetään siis tämän oppaan puitteissa toteutettua vaellusta, johon sitten päästään käsiksi ja varsinaisesti reissun päälle 3. jaksossa. Ja tähän videolle tykkäys, jos sait tästä uutta tietoa ja kommentoi, onko sulla suunnitteilla kalastusvaellusta pohjoisen vesille vai ootko sellaisia jo päässyt toteuttamaan. Ja muista hyödyntää myös nettiopasta, joka löytyy helpoiten pikalinkillä kalastusvaellus.fi. Nähdään seuraavassa jaksossa.